Miika Roine, ensinnäkin onnittelut. Sinulla on nyt hallussasi liigan teräsmiestilastossa sija 2 ja kenttäpelaajista olet sitten ihan ykkösenä 215 putkeen pelattua liigaottelua. Pakko kysyä tämä klassinen kysymys, että miltä nyt tuntuu? No eipä nyt ihan samalta tuntu herätä tähänkin aamuun, että paljonhan siinä onnea matkassa ja silleen, mutta totta kai toivottavasti kertoo jostain, että jotain pystynyt tekemään myös oikein, että pystynyt näin pitkään pelaamaan putkeen. Niin, mitä arvelet, että on ne tärkeimmät syyt tosiaan? Tämä toki vaatii sitä onneakin myös, että ei tule pienet flunssat eikä muut iske väärällä hetkellä, mutta mitä muuta näet itse, että kuinka huippu-urheilijana pystyy tämmöiseen saavutukseen? No totta kai yrittää olla huolinen, ettei tule mitään typeriä lihasvammoja ja kaikkien tuommoisten minimoiminen, että hoitaa palautumiset hyvin ja se myös muistaa ja jaksaa levätä kunnolla, että ne on tärkeitä juttuja, että oikeassa hetkissä ottaa vaan kokonaan itsensä vapaalle, niin uskon, että siinä on isoimmat. Niin, tämä sun putki on alkanut 2015 sieltä syyskaunelta vähän ennen joulua. Minkälainen matka tämä on ollut tai mitä asioita siihen on jäänyt päällimmäisenä mieleen? No iso matka, että paljon on kyllä oppinut ja kehittynyt ja tullut uutta tässä matkan varrella ja joukkue vaihtunut ja oli ensimmäinen liigakausi täällä ja tosi paljon kaikkia eri muistoja. Että, ja tosi paljon on tykännyt kyllä joka ikistä hetkestä, et en kyllä vaihtaisi mihinkään. Niin, susta on tullut myös kapteeni tämän matkan varrella. Luuletko, että tällä, näillä pelatuilla otteluilla ja sillä kapteeniudella on jotain, että sä oot näyttänyt esimerkkiä, että ei taistella eikä luovuteta? No voihan siinä jotain semmoistakin olla, että, mutta niin kuin sanoin, niin siinä on myös paljon sattumaa, mutta uskotaan, että myös ne omat hyvät jutut, niin ne on auttanut mua tähän. Tuleeko sitten tämmöistä ennätystä mietittyä vai jatkuuko arki tästä ihan niin kuin ennenkin? No ei tule mietitty, että jos mietin, niin loukkaan varmaan huomissa pelissä, mutta mennään peli kerrallaan, keskitytään jokaiseen yksittäiseen peliin ja sitten se putki katkee, jos se on katketakseen ja jos ei katkee, niin hyvä niin, että on pysynyt terveenä, mutta ei sitä voi sen enempää miettiä. No, sitten voidaan puhua vähän tästä tulevasta tästä viikosta. Se on tosiaan Tepsi-peli ja Tappara-peli, eli 2 tosi kovaa teillä alkavaa joukkuetta ja hyvässä vireessä molemmat Tappara erityisesti. Minkälaisena haasteena ja toisaalta mahdollisuutena näet nämä kohtaamiset tällä viikolla? No tosi hyvä viikko meille, että kiva päästä aloittaa kotoa ja Tepsi on hyvä joukkue ja mä uskon, että tulee hyvä peli ylipäätään. Meillä on peli hyvässä formussa ja varmasti tiukka peli, mutta voitto me haetaan sieltä, että omat hyvät jutut, niin varmasti tulee hyvä tulos. Ja tietenkin sitten lauantaina Tappara, niin aika kova alu ottanut ja se on hyvä mittari meille, että edelleen mä uskon, että pystytään varmasti haastamaan ja lähdetään voittoa hakemaan Tampereelta. Niin, miten kova niin kun, kannustin siinä on se, että olisimme kenties se ensimmäinen joukkue, joka katkaisee tämän Tapparan ennätyksellisen pitkäksi venyneen voittoputken. No se on hyvä porkkana sekin, että ja se kumminkin sama joukkue pitkälti siellä kuin aikaisemmin vuosina ja ennenkin ollaan pärjätty heitä vastaan, niin en mä nyt näe mitään syytä, että miksi me sinne anteeksi lähettäisiin pyytelemään, että kyllä me voittaisiin, että lähdetään hakemaan. Näillä periaatteilla on hyvä lähteä tähän viikkoon, kiitos. Kiitos.